Se on Saunapaavo Konttijätkiltä, morjesta. Lähde mun mukaan, mennään tutustua Konttijätkien Alkemistisaunaan. Nimensä mukaisesti Alkemistisauna on tehty konttiin ja mehän tehdään merikontteihin, vanhoihin koulutoimistokontteihin ja tässä tapauksessa tää on vanha toimistokontti, mikä on poistunut käytöstä. Tämän hiilipuuverhoilun alla on meidän oma patentoitu eristysmenetelmä, kaasutiivis ruiskutettu uretaan. Täällä kiertää jokaisessa seinässä erilliset RGB-valokaapelit, jotka on täysin säädettävissä. Kännykkäsovelluksella sä laitat sieltä mitä valoja, mitä sävyjä, millaiseen fiilikseen ikinä haluatkaan sen laittaa. Sitten lähdetään menee Alkemistisaunan sisään. Mennään katsomaan mitä kaikkea täältä löytyy, että mitä konttijätkät on keksinyt. Ensimmäiseksi me saavutaan tähän 2 metriä halkasijalta olevaan pukuhuonetilaan. Tekniikat on kompaktisti piilotettu, ne on kaikki saatavilla helposti. Valojen säädöt, himmennyksineen, lattian lämmitykset, kaikki on tässä nätisti. Lähdetään Alkemistisaunan kaikkein pyhimpään eli löylyjen puolelle. Tää on makea fiilis, kun sä avaat tän saunaoven, niin sulla avartuu heti toi näköala tosta. Lisäksi toi kiuas pääsee nyt loistaa tuossa edukseen. Sehän on tän saunan sydän. 260 kiloa kiviä, antaa tosi pehmeät, hyvät löylyt tänne löylyhuoneen puolelle. Nyt kun lähdetään tänne veremmälle tulee, niin huomataan kuinka iso tää loppujen lopuksi on tää saunan puoli tähän konttiin saatu mahtumaan. Alkemistisaunassa lisävarusteena totta kai suihku, ison leveän sadettimella, koska niin kuin tiedät, ethän säkään peseytymättä mene saunalauteille. Hommahan toimii. Siinä oli Alkemistisauna Konttijätkiltä. Toivottavasti tykkäsit. Nappaa meidät somesta mukaan. Nähdään lauteilla. Mä oon Saunapaavo. Morjes!